oot mun. Kanssa aina on sun. En ikinä mä koskaan yksin tuu mä olemaan. Vai jukra. Me ollaan unelma. Eikö me erota? Me koskaan erota. Haamu on kans Molly McGee. Kirauduin. Tuskastuin. Kanssas kaiken teen. Me emme tule eroamaan. En saa kun taakse kelaamaan. Ei haamu tää. Haamu ja Molly McGee. Eli mä. No siinä se. Haamu ja Molly McGee.